Flexen siis yhtiönä on perustettu vuonna 2018, mutta me ollaan pitkän tarinan jatkumo. Eli Tekes rahoitti shock-ohjelmia 2010-luvun alussa, joiden tavoitteena oli yritysmaailman ja yliopistojen välisen yhteistyön tuotekehitys- ja tutkimustoiminnan edistäminen laajasti ja cleantech suuntautunut tällainen shokki pyöritti muun muassa Smart Grid Energy Markets-nimistä ohjelmaa, joka sitten 2014 loppuvuonna haki Suomesta paikkaa, jossa demonstroida hankkeen tuloksia ja päätyivät sitten Ahvenanmaahan ja on joulukuussa 2014 allekirjoitettu aiesopimus Ahvenanmaan maakuntahallituksen ja Kleenin välillä silloin, että tehdään Ahvenanmaasta testi- ja demoalusta uusiutuvan energian tulevaisuuden ratkaisuille. Ja eri tutkimuslaitokset ja konsulttiyritykset sitten kolmisen vuotta mallinsi Ahvenanmaata, rakenti skenaarioita ja toimintamallia, miten tällainen yhteiskuntakaavan ja kokonaisesta yhteiskuntaa kattava demo voisi toteuttaa ja mitä tavoitteita sille voi asettaa Ahvenanmaan energiajärjestelmään suhteutettuna. Ja päädyttiin 2018 keväällä siihen, että hanketta päätettiin yhtiöittää. Ja Flexens on perustettu siis kesällä 2018 niin, että ollaan oltu kaupparekisterissä olemassa syksystä 2018 alkaen. Ja yhtiöittämispäätöksen yhteydessä mietittiin sitten laajasti, että mikä on testialustaa toteuttavan yrityksen liiketoimintamalli. Ja pitkän pohdinnan jälkeen päädyttiin siihen, että eri teknologiatoimittajat, joista tästä kuullaan muutama esimerkki tänään, niin hallitsee kyllä ne tekniikat ja se, missä voidaan tuoda se lisäarvo siihen teknologioiden kaupallistamiskaareen, on projektikehitysliiketoiminta. Ja todettiin, että uusiutuvan energian erilaisia investointiprojekteja maailmalla kehittää monta yritystä, mutta sellainen, jolla on uudet ja tulevaisuuden teknologiat hallussa, niin mahtuu varmaan näille erittäin nopeasti kasvaville markkinoille. Ja päädyttiin siihen, että Flexensistä tulee projektikehitysyhtiö ja haettiin Business Finlandin kasvumoottoriohjelmasta rahoitusta toiminnan käynnistämiseen. Se soveltuu tämä rahoitusmalli erittäin hyvin tähän meidän perusajatukseen, koska siinä nimenomaan halutaan rahoittaa ekosysteemin koko liiketoiminnan kehitystä ja tähtäimessä periaatteessa 1 miljardin euron vienti 10 vuoden elinkaaren yli. Ja mietittiin sitten, että miten sitten Flexensin liiketoimintamallilla tällaista ekosysteemiä vientitavoitteen kerran lähdetään rakentamaan. Ja mikä sitten on se kysyntätekijä, jonka takia uskotaan, että Flexens pystyy kehittämään viisaita projekteja maailmalla. Kun uusiutuvan energian osuus energiajärjestelmässä kasvaa, niin kasvaa myöskin haasteet ja koko tuuli- ja aurinkovoiman integrointiverkkoon tulee entistä tärkeämmäksi ja se synnyttää uuden osaamisen tarvetta myöskin projektikehitysliiketoimintaan. Tämä on ehkä tämä lyhyt versio. Meillä on tänään tiivis ohjelma, joten en lähde selvittämään näitä syvällisemmin. Ja tällä tavalla on sitten esitelty ja rakennettu tämä ekosysteemiajatus. Eli Flexens alustayhtiönä, joka kehittää projekteja, on oppimis-, innovaatio- ja yhteistyöalusta. Me ei siis olla jälleenmyyntikanava eikä vientiedustaja, vaan nimenomaan yhteistyötä mahdollistava alusta. Ja logiikka menee niin, että esittämällä, testaamalla ja demonstroimalla ratkaisunsa yhteiskuntamittakaavan demonstraatiossa, niin saadaan aikaiseksi sekä yrityksille yksittäin että yhdessä järjestelmätoimittajana toimiva referenssi, jolla on markkinointiarvoa ja herättää huomiota. Samalla tietysti se huomio, jota tämän tapainen todella haastavalla agendalla
eli koko yhteiskunta ainoastaan uusiutuvalla toimivaksi herättää maailmalla, niin saadaan myöskin julkisuutta ja näkyvyyttä ekosysteemin jäsenille. Ja sitten tietysti ne projektit, joita FlexSense käynnistää muualla itse, niin ne teknologiatoimittajat, jotka ovat olleet Ahvenanmaalla mukana referenssin rakentamisessa, tietysti saa aika hyvän mahdollisuuden olla osallisena teknologiatoimittajana projekteissa, koska me tunnemme sitten teidät hyvin ja te tunnette meidät hyvin ja ymmärrätte, miten tämä kokonaisuus saadaan toimivaksi. Ja täällä taas ei olla tarjoamassa yksinoikeutta toteutuksiin näissä meidän kansainvälisissä projekteissa, vaan nimenomaan mahdollisuutta olla mukana sen takia, että me tunnetaan ratkaisut hyvin ja ratkaisun toimittajat tuntee sitten verkoston kautta myöskin yhteistyökumppanit todella hyvin. Erittäin paljon tämmöistä suhdemarkkinointityötä toimii tänä päivänä. Mihin ollaan sitten päästy? Me ollaan nyt 2 vuotta toimittu. Meillä on tällä hetkellä ekosysteemi, jossa on mukana 28 yritystä ja yhteistyöverkosto sekä Ahvenanmaan energia-alan toimijoihin että tutkimuslaitoksiin ja yliopistoihin, jotka tässä ympäristössä vielä sitten tukee näitä prosesseja. Ja ollaan rakennettu yhteistyöverkosto maailmalla erilaisissa yhteisöissä, jotka ovat mukana edistämässä uusiutuvan energian läpimurtoa maailmalla. Liiketoimintamallin tai sanotaan kohdemarkkinat FlexSensille alkuvaiheessa on muut saariyhteisöt. Saarilla on tyypillisesti hyvin samantapaiset haasteet energiajärjestelmän kanssa, ja saarimaailma on itse asiassa aika tiivis yhteisö, joka tekee muutenkin yhteistyötä, jossa tämä Ahvenanmaan referenssi toimii harvinaisen hyvin. Ja tämä alkaa nyt toteutumaan, eli Osa tulee tässä lopuksi kertomaan vähän meidän kansainvälisistä liideistä, joissa jo ollaan tekemisissä. Suuri osa niistä on muilla saarilla, eli tämä logiikka näyttää voimansa jo nyt. Tämä vaihe, jolloin rakennetaan koko yhteiskuntaa kattava energiajärjestelmä Ahvenanmaalla, niin antaa myöskin meille mahdollisuuden evaluoida ne kriittiset teknologiat, joita tarvitaan, jotta energian murros onnistuu ja uusiutuvien osuus energiajärjestelmässä voidaan kasvattaa, mutta kun mennään maailmalle, niin varmaan tässä jalostuu matkan varrelle FlexSensille tyypillisiä projekteja, joissa on joku muukin fokus kuin se, että se on pelkästään saarella. Tulen kohta siihen, kun katsotaan eteenpäin. Mutta tarkoitus on tietysti, että nämä projektit, joita maailmalla tehdään, on taloudellisesti kannattavia. Jotkut niistä varmaan edelleen kaipaa yhteiskunnan tukea. Ollaan onnistuttu hakemaan muun muassa EU Horizon-rahoitusta näihin demoihin. Jos sitten katsotaan ihan lyhyesti, että mitä Ahvenanmaalla tähän asti on tehty, siitä tulee nyt enemmän tarinaa tässä matkan varrella. Eli todella hankkeen tavoitteena on ollut näyttää, että koko yhteiskunta voi toimia 100-prosenttisesti uusiutuvilla ja luoda mahdollisuuden testata ne uudet teknologiat, jotka ovat välttämättömät, jotka tämä 100-prosenttisesti uusiutuva visio olisi toteutettavissa. Ja oppimisprosessina sitten viedään tätä maailmalle. Ihan lyhyt kuva siitä. Energiajärjestelmä on hyvin monimuotoinen kokonaisuus ja yhteiskuntamittakaavan demonstraatiossa on kaikki aspektit mukana. Eli me katsotaan sekä sähkön käyttöä sähkönä että sitten lämmitys ja tietysti myös jossain jäähdytysteknologioita ja koko liikennesektori, joka on aivan avainasemassa, jos katsotaan kokonaisenergian kulutusta yhteiskunnassa. Ja kun Ahvenanmaan järjestelmää on analysoitu, niin ollaan päädytty siihen, että jotta tämä ihan kokonaisuus, kaikki loppukäytöt mukaan lukien, voisi toimia 100-prosenttisesti uusiutuvilla, niin suurin osa primäärienergiasta tulee tuulesta ja auringosta. Ja erityisesti täällä pohjoisessa, missä me ollaan, niin tuuli on jopa luotettavampi energialähde. Meillä on niin vähän aurinkotunteja talvisin. Mutta haaste on sitten saada tämä kokonaisuus tasapainoon, jolloin nämä erilaiset joustoresurssit tulee meillä ihan keskiöön. Ja joustoresursseja löytyy
luonnostaan lämmitysjärjestelmistä ja liikennesektorista. Jokaisen auton bensatankki on periaatteessa energiavarasto, joka voi toimia joustoresurssina markkinoille laajasti ymmärrettynä. Kun taas esimerkiksi akut tai meidän pumppuvoimalaitos, jota ollaan rakentamassa, ovat erittäin kalliit energiavarastointitavat. Ja silloin nämä verkot, markkinamallit ja IT-tekniikka, jolla nämä asiat kytketään yhteen, on tärkeitä. Ja toinen ehdoton edellytys, että tämä kokonaisuus toimisi, tulee olemaan vetytalous ja siitä johdetut synteettiset polttoaineet. Tästä kaavasta, jos joku katsoo niin nopeasti, niin puuttuu vesivoima, koska Ahvenanmaalla ei ole jokia eikä puroja. Ydinvoima on mittakaavaltaan liian suuri Ahvenanmaan kokoiseen yhteiskuntaan, ja sitten on kyseenalaistettu tietysti markkinoilla, että lasketaanko ydinvoima uusiutuvaksi energiaksi. Mutta tämmöisellä taustalla tätä Ahvenanmaan demoa rakennetaan, ja tavoitteena tässä demossa on saada jokaiseen osajärjestelmään vähintään yksi demo, jotta voidaan tämä joustomarkkina toteuttaa, mutta ei olla rakentamassa järjestelmää niin, että Ahvenanmaa leikkaisi sähkökaapeliyhteydet naapureihin, eli nämä yhteydet eri osakokonaisuuksien välillä on tärkeitä ja toimivat erinomaisina virtuaalisina akkuina tässä järjestelmässä, joka johtaa siihen, että tämä on kokoelma teknologiademoja, ja päivän päätteeksi niin Ahvenanmaan yhteiskuntana tulee osittain nojautumaan olemassa oleviin kaapeliyhteyksiin naapureihin. Mutta sitten, koska tämä joustoresurssi ja ison mittakaavan energiavarastointi on aivan keskiössä tämän kokonaistavoitteen näyttämiseksi, niin vetytalous on välttämätön ja ollaan nyt sitten lähdetty hyvin vahvasti Flexensinä mukaan vetytalouteen, ja me ollaan nyt jäseniä EU:n Clean Hydrogen Allianceissa ja Suomen vasta perustetussa vetyklusterissa ja vielä sitten T&K-hankkeessa nimeltään Green E2 ekosysteemi, joka on toinen tällainen ekosysteemi. Me tehdään eroa nyt tässä maailmassa innovaatioekosysteemi ja liiketoimintaekosysteemi. Flexens on liiketoimintaekosysteemi ja Green E2 on tämmöinen innovaatioekosysteemi. Meillä on täällä lista näistä demoista. En aio nyt käydä niitä tämän ajan puitteissa rivi riviltä läpi, mutta meillä on esityksiä muutamasta tässä nyt nimenomaan tulossa tämän aikana. Mutta näette täältä, että meillä on aika iso valikoima 2 vuodessa saatu polkaistu käyntiin. Jotkut niistä on jo toteutettu ja alkaa olla käyttökokemuksia laitteistoista. Toiset ovat vasta lähdössä liikkeelle ja tehty erilaisia toteutettavuussuunnitelmia. Mutta tämä oli lyhyesti Flexensin tausta. Miksi meidät perustettiin ja mikä on meidän toimintamalli? Eli oikeastaan voin antaa kapulan jo seuraavalle niin, että saadaan päivä tässä läpi.